ei kun nää semmonen asia mulla oli, että mä olin viime kesänä niin tuo Korsikalla niin vähän tämmöisellä kesälomareissulla noin niin, ja sanoin tolle Tepolle, että saat ton Korollan käyttöön sillä ehdolla, että huolat. No mä tuun kotiin, jos sieltä nää ruskeena ja perse auki, niin siellä on kotona mulla pöydällä merkkiliikkeen lasku. Merkkikorjaamo on vienyt toi ääliö mun vanhan Korollan. Jarrulevyjen vaihto 250, käsijarrun tarkistus ja säätö. Pitää hyvin paitsi päissä. Näin on lukkojen voitelu, imurointia, vaikka mitä 1400. Toi on naurettava jätkä, siis toi ei tajua mistä. Mä sanon, että seuraavan kerran kun mun auto korjataan, niin se on Teppo Näsä, joka korjaa ja sateessa, aivan varma. Juu, näet päivää. Ja Matti Näsä on hommannut mulle tämmöisen työkalusatsin, nimittäin hylsysarja. Varmaan joku Purman pojat on tehnyt jostain ihme joulutinasta. Ei nää ainakaan mikään työkaluja on, nimittäin mä oon 1,5 tuntia vääntänyt tulppaa, eikä ole vääntynyt vielä metriäkään. Nyt metriä hommista! Mä olin se 90 maksaa. Ei ollut halvemmalla missään nimittäin. Niin, ja sitten toi menee ostaa, kato, tulpat ja noin kärjet ja mitä. Niin nekin merkkiliikkeestä. Joku Ari Vatasen malliset tulpat, 36 markkaa Kakkunen on vetänyt ihan samoilla tulpilla, kato, ja Vatanen on vetänyt Saharassa ajattomassa takaisin, ja ilman putserilla, kato, no mitä tällä pääse, kun 80 Saharan läpi. Hiljaa nytten! Tää me päästään taksillakin kotiin, lopetetaan tää pellään tällä sateessa, kukaan korjaa. Nimenomaan. Näin on. Mua huvita muuten kohta mikään. Ja nyt pois sitten. Terve kaveri! Terve! Sä oot täällä parturissa! No, vähän. Mitä sä täällä yksin kökötät? No, parturin täti meni hakemaan lisää hoitoaikaa. Hei! Kirjastotäti! Vittu tehdä yhden palveluksen! Kyllä. Pidä tosta lajusta kiinni oikein reilusti. No, joo. Hei kirjastotäti! No? Kumpi on parempi, Revlon vai L'Oreal? Noista en kyllä tiedä. Olisiko Revlon? Mikä purkki tää on? Se on hiustenhoitoainetta. Juu, ei mitään muuta kuin hyvää iltapäivää vaan sitten. No niin. Ja hyrrä pyörii! Hei. Joo! Hei, teiltä jää tää köysi! Hei, pojat! Hei! Sata-Hämeen lenkki alkaa olla jo 300 kilometrin Grovissa. Päivää osallistuja. Miltäs tuntuu? Oot sä Seppo Kannas? Eero Kakko. Oot sä Kannas? En mä tiedä, isä mut tänne pakotti.